No niin, tervetuloa kaikki mansikkavirralle. Eli nyt tunnuttu tietävä, että minä asun Patarissa ja minä olen Patarin Jahvetin ja Tyynen vanhimman tytön tyttö. Että se tästä sukuselvityksestä kylältä. Ja jos nyt mansikkavirrasta, niin kertoinen ensinnäkin, että mitenkä iso kylä tämä, paljonko on väkkeä ja vähän maisemasta. Ja sitten, että miten myö täällä kylätalolla tehdään tai miten me on tehty. Niin mansikkavirta on, voi sanoa, että asukasluvultaan ei hirmuisen iso, kun mä, että seuraavaksi Paisuaan, niin siellä on vähän enempi väkkeä. Et meillä on, onko viimeisen virallisen laskennan mukaan, Leenan kanssa on laskettu, kun tässä on näitä kuolemia ollut talviaikaan, niin viimeksi kun paperille pantti, niin oli 86, mutta nyt on, voi sanoa, että aika tarkalleen 80 henkeä asuu tämän kylän alueella. Ja nuori asukas täyttää näinä päivinä vuoden. Kysymys. Semmoinen juttu, että tuossa tullessa kun kyseltiin, että kuinka moni on mansikkavirralta tai käynyt mansikkavirran koulua, niin vai yksi käsi nousi, niin sillä tavalla voi juttua kertoa, että tämä ei ole mikään tarkastuslautakunta. Joo, no niin. Niin, että voin vähän lisätäkin. Mutta pali pysyy sitten hiljaa. Joo, niin se nuorin täyttää lähipäivinä vuoden ja vanahin on semmoinen 85. Että meillä on tuo Matkustion vesosuuskunnan ves, meillä ei ole mitään erityistä 100-vuotisvettä niin kuin paisualaisilla. Ja sitten tästä muusta, että kyllä täällä kouluautokin kulukko, että 11 kouluikäistä laskettiin, että on. Ja työikäisiä semmoinen 30, olisiko se 37, mitä myös saatiin. Ja loput on sitten seniori-ikäisiä. Ja sen kouluikäisten ja sen yksivuotiaan välillä niin ei taida olla yhtään alle kouluikäistä, että olisi niin kuin tietää lähivuosina tulossa muuta kuin se yksi oppilas. Ja työssä käyvän yleensä palakkatöissä suuri osa työikäisistä käy niin kuin kylän ulkopuolella. Että kaksi karjatiloa on olemassa. Ennen oli niin kuin joka talossa, voi sanoa, että oli lehmiä. Ja sitten yksi huoltamo, onko auto ja konekorjaamo on tuolla Honkamossa. Ja sitten kun tuo valtio jotenkin ja viranomaiset tulli ja muut on ollut semmoisia hirveän, joten niin ne on hirveän tiukkapipoisia, niin täällä oli toissa vuonna oli yritystä tämmöisestä uudesta yritystoiminnasta, mutta se jotenkin viranomaisten taholta lopetettiin. Valtio sotki tämä asia. Bisnekset, että oli talossa. Oli kannabiksen kasvatusta. Niin, ja kyllä. Sitten just oli meidän paikan lehissähän oli, että kun sen poika, niin niitä taimaalaisia ottaa, neillä on yritys siitä. Annelien koti on tuossa Honkimotien välissä. Niin. No niin. Joo, no tällä lailla. Hyvä Leena, kun lisseet. Kato, kun minä olen asunut siellä tuossa vähän päässä ja polkuperällä ajanut tuonne. Ai missä sinä olet asunut? Minä asunut katonhan. No niin, kyllä. Silloin kyllä. Tiedät, mutta tiedättekö, että tämä on niin kuin tämän joen varrella, että tässä tämä joki jakkaa kylän, ja jos Maissalamin tie on niin kuin semmoinen valtaväylä ja toisella puolella on Savon virralta lähtöön Rikkaniemen tie. Ja sitten on Suormäestä lähtöön tullut Pentan tie ja tullut tuossa Patarin kohdalla niin on silta. Siltä ylitetty luo tähän Maissalamin tiehen. Ja sitten on Honkamon tie, joka viepi Harvanmäelle sinne Leilan kotinurkille. Eli siinäpä se tiestö. Ja sitten Haavaniemen tie tuolla tästäkin niin kuin kilometri eteenpäin, niin siitä lähtee jokivartta ylöspäin. Jorma, sulla oli jotain. Joo, onko tuossa Matkustioissa ollut nyt niin kuin vesistöön, kun
kanutti penneellä kulkee? No Leena, pystyt sanomaan. No viime kesänä on nähty. Viime kesänä on nähty 2 kanuttia. Koska Luttiselle voisi kuvitella sitä, että siinä olisi vesistöreitti, jonka voisi Sukevalta Iisalmeen asti laskea. On siitä on ollut puhetta ja semmoinen minun haave olisi, että jos saataisiin tänä kesänä jonkunlainen koe-soutu, Savovirta, Mansikkavirta, niin ensi vuonna voitais kokeilla sitä. Ja se on tosissaan pitkä reitti, että miksei näitä kyliä voi tuota Sonkakoskista lähtiä. On Jarkko ja Somo, se mikä on Savovirralta lähtö, että tulivat tuolta kanotilla. No niin. Ne on varmaan ne kulukset, joilla on joka eri reitin tekee kanotilla. Kanotilla, joo. No niin. Tämä on jolla hän kyysti ja käynyt juhlaa joka kevät, niin tullut kevään mennä, mutta Raunveista lähtiin tullut mennyt iso. No niin. Mutta kumma kun ei meillekään ilmoittautumassa. Et meillä kun on se rantautumispaikka nyt, minkä työn jäättä, eli tuo Suolahen pohjalla. Puolustuksen puheenvuoro. No, sano. Kanottiretkeily, niin meillähän on niin kuin 2 virallista kanottireittiä tähän matkustukeen liittyen. Toinen on tämä perhereitti, joka lähtee sieltä Pappilarannasta ja toinen lähtee sitten Sukevan suunnasta. Ne on kuvattu tämmöiseen Outdoor Activen sivustolle. Siellä näkyy korkeuserot ja vedenvaihtelut ja reittikuvaukset. Ja tämä on aivan totta, että tätä pitäisi niin kuin rummuttaa ja markkinoida enemmän. Että nythän meillä on jo Savonvedolla edes yksi semmoinen pyydys, joka tai palvelupaikka, mikä voi tarjota sitten melojillekin jotakin. Minä olen ollut niin kuin hirveän tyytyväinen nyt pari vuotta, että Savonvedolla, kun kioski käynnistyi, Aila aloitti uudestaan, että meillä on kuvannut sitä sillä tavalla, että nyt meillä on Nurmeksen tien varressa semmoinen pikku katista, joka niin pyytää noita turisteja, ja Jyrkällähän meillä on Henkka sitten jo verkon kanssa ottamassa vastaan, ja sitten Linnanportilla on oikein rooli sitten. No minkä roolin sinä meille keksit? No täällä meillä on... Kuunnelke. Tälle kesälle meillä on ollut, meillä on siis hyvin vaatimaton majoitusmahdollisuus, eli patjat on 20 hengelle. Ja meillä on ollut erittäin kansainvälinen porukka 2 otteeseen tänä kesänä, ukrainalaisia metänraivoajia ja istuttajia. Oli täällä majoitettuna ja käyttivät tuota Suolahteen ja käyttivät kylän ylleistä venettä ja käyttivät myös Hujasten ommoa venettä ja kalastivat. Ja me huomattiin, että me ennen ole keksitty, että tuossa pihassa meillä on oikein toimiva kalankuivatusteline. Että kuiva kalloa tekivät. Että kyllä meillä palaveluita on ja niitä pitäis kehittää, mutta ihan totta, jollekin kanoottiretkiläisille, niin tässä voisi olla majoituspaikka, mutta meidän pitää kehittää sitä, että täytyy niinku retkisänkyjä hommata ja tämmöistä, että kyllä tämä tila semmoisenakin toimii. Kyllä, kyllä. Mutta sitten tämmöinen pätkä, niin kuin Savovirta, Mansikkavirta, niin sehän olisi kenelle vaan sinne venneelle. Että semmoinen haave, että lähtöökö Luttisen Ari kaveriksi, niin ruvetaan tekemään ensi kesällä tämmöinen Savovirta, Mansikkavirta vesivaellus. Ei mikään kaljakellunta, mutta vesivaellus. Että venettä ja kanottia. Ja vaikka märkäpuvulla uimalla. Joo, vaikka kaljakelluntankin. Ja kyllä me on kioskille ehdottanut sitä, että siinä olisi hyvä paikka niin vuokrata kanottaja. Joo. Mutta se ei ole vielä lähtenyt eteenpäin. No mutta tämmöisiä ajatuksia. Mutta teillähän meni hiihtokisoja, kyliin veljeksiä hiihtokisoja. Täällä minäkin olin hiihtämässä sitä.
Meksiko oli sitten, niin siellä... No silloin varmaan tämä puoli voitti. Ei, kun kaikista kylistä tuli ihan paikasta. Ai ihan, niin kyllä. Kaikki Sonkarven kylät. Sonkalinnassa hiihti, niin sitten Massikka Virtake. Joo, mutta täällä... Matti oli vetämässä, oli opettajalla täällä, joo. Niin se veti tänne niitä, niin täällä monet kerrot, että onko teillä kertaa jo kyllä hiihtämässä? Mutta sitten on semmoisia, mistä Leenalla on trauma, siitä ei puhu mitään. Mutta täällä on ollut niin kuin toispuolijoki ja tämä puolijoki, eli Viljakka Honkamo hiihtokisat, joka on mennyt hirmu kovaksi kamppailuksi. Siellä on tuotu ulkopuolisiakin ja on hirmu riitely ollut. Että niin siellä on niinku täydennysjoukkoja on otettu ruualta ja on rajankäyntiä ollut, että tuo ei kuulu Mansikkavirtaankaan, että joku hyvä hiihtäjä. Että, no niin, Jorma. Joo, vieläkin vain matkusjokkeen, että ei sen kummemmin kunta, kun kukaan muukaan ei vaan riittävästi hyödynnä. Ja siihen on sen verran itsekin syyllinen, että Ylä-Savon kalatalousalue on siihen istuttanut monena vuonna kirjolohta, jolla olisi niin kuin yksi, ja siihen voitaisiin vielä, jos kunta lähtisi mukaan, niin lissee suoraan niitä. Eli saataisiin tämä vapaa-aika ja tämä kalastuspuoli kanssa siihen näihin mukaan. Pitäisi syttyjä ottaa väestöön. Mutta virtaosissa pitää olla omat kalastusluvat sitten. No niin, siinäpä. Tuossa kun niin. Kirjastolta lähettiin ja alkupuheita pidin, niin ja kerroin, että Mansikkavirta on ensimmäinen. Työ sanoitte meidän nettisivuilla kyläesittelyssä, että Ilosten ihmisten kylä, niin siinä sitten pohdittiin, että nyt lähdetään katsomaan, että mitä se tarkoittaa. No meitä ainakin naurattaa, ja varsin niin kuin tämäkin saadaan kunnialla veittyä, niin kyllähän meitä naurattaa. Niin ja tämä kylän talo välillä se ei kyllä naurata. Eli me saatiin vuonna 2090 kunnalta ostettiin tämä. Ja kun on 58 valmistunut talo, niin arvoitte, että siinä alkaa olla kaikenlaisia korjaustarpeita. Ja tässä niin kuin vuosi sitten kesällä oli vesivahinko, eli piti putket vetteä pintaan. Toistakymmentä vuotta sitten on maalämpö laitettu. Asuntojen puolelle on puolenkymmentä vuotta sitten uusittu ikkunat. Nyt meillä on tulossa loppukuusta laitetaan uusi hieno ulko-ovi, eristetty ulko-ovi. Että ettei sen patterin jäänyt pakkaselle. Ja on ajateltu pitää oikein hienot oven vihkiäiset, että veturilta Hartasen Minna tullaan vihkimään oven. No suopi tulla, kun meinataan tehdä siitä niin kuin messutapahtuma, että se olisi niin kuin ennen energiansäästöviikkoa, niin sammuttimme huoltoa. Ja kaikkea, miten energiata voidaan säästää ja miten turvallisuutta parantaa ja tämmöisiä. Eli tämä tervetuloa vihkiäisiin. Päivä on 5.10. lauantai. No pakkoko sitä on joka kerta lähteä sinne. Joo. Mutta semmoinen toiminta, että muutenhan meillä täällä kylän talolla niin toimii jumppapiiri taloilla, kansalaisopiston piiri. Sitten käsityöpiiriä ei ole ennen monen vuoteen ollut. Nyt on uutena alkamassa Mansikkavirran muistelot. Että Mansikkavirta muistoissa, että tervetuloa, voipi tulla muuttia kyselemään. Eli pidetään syyskuun 19. päivä alkaen ja joka toinen torstai-ilta. Niin. Joo, ja Maria on varmaan niin kuin oikea henkilö kyläaktiivina, niin tuossa kun luettelee näitä suurtoimenpiteitä, mitä on ollut tähän kylätaloonkin, ja sitten kohta kun lähdetään tuonne Suolahen laavulle, niin työ olette osannut hyödyntää sitten näitä ulkopuolisia rahoituksiakin, muun muassa tämän Ylä-Savon Veturi ry:n tarjoamia
sille ajalle, kunnes koska rahoittajahan maksaa avustukset vasta sitten, kun kustannukset on kerrytetty, niin sen välirahoituksen kunta antaa sitten niin kuin toteuttajalle. Ja toteuttaja maksaa kunnalle sitten takaisin, kun saa ne joo, kyllä. Joo, Suolahden kunnostukseen saatiin kunnalta välirahoitusta, että se oli ihan hyvä. Hirveän tärkeä asia. Minä en tiedä nyt tuo oven suhteen, että ei ehkä nyt. mutta tästä rahoituksen hausta meillä oli suureellisemmat suunnitelmat hakkeen muun muassa sitten tuon katon sammalleen poiston ja semmoiseen kunnostukseen plus tämä ovi. Niin ei tämä ole tavanomaista toimintaa, tämä sammalleen poisto katolta sitä ei käynyt. Eli sitten kun on jotakin, keksit jonkun idean, että miten me lähdetään hakemaan rahoitusta, niin ne ei välttämättä aina sovi. Niin siinä kävi ihan niin kuin se hiiri kissalle takkia ompeli, että meille tämä ovi jäi. Mutta on se hyvä, jos ei jäävy patteri ensi talvena. Niin Erkki. Tuossa yksi semmoinen asia tässä kylätalossa kiinnittää huomiota, että teillä on tällä seinällä säilytetty kaikki nämä kouluaikaiset muistot. Ja yksi tärkeä asia tuo Pro Patria-taulu tuolla. Tätä nimittäin jossakin vaiheessa kovasti on kyselty Sonkerven kunnossakin, että missä nämä taulut oikein ovat. Lähimmäkö kaikista ei ole tietoa siitä. Ja se on nimenomaan näissä kiinteistöissä, jotka ovat siirtyneet kunnalta muiden omistuksen, yksityisten omistukseen siirtyneet, niin ne on hyvin hankalia, että minnekä ne oikein ne taulut on laitettu. Ja niitä on pyrkitetty sitten niin kunnassa johon niitä tiettyyn paikkaan, onko ne siellä koulun seinällä? Mulla on jotain. Niin, ne on siellä. Ja on, että Koirakoskella on tuolla Savottakämpällä. Joo, niin on. Näitä on muutamia tämmöisiä, jotka on ja tässä on, kun viime viikolla olin kunnan arkistossa vähän kaivelemassa Mansikkavirran koulun johtokunnan pöytäkirjoja, niin siellä oli, en muista, oliko se 40-luvun loppua vai 50-lukua, niin anottiin just tätä muistolaattaa kunnalta. Kyllä. Se on ihan arvokas homma, että se on tällä omalla kylällä pystyy näin pitämään sen näkyvillä. Kyllä. Se helposti, kyllähän se on tullekin koululla, mutta se on kaikkein eniten muistossa silloin, kun se on tällä omalla paikalla. Niin, kyllä, jos se kylän talona koulu säilyy. Niin tosiaan sitten tästä kylätalon ylläpitohaasteista, niin seuraava isompi olisi ihan välttämätön, niin on, tässä osa viemäreistä on valurautaviemäreitä. Ja sitä kun ei tiedä, että minä päivänä ne prakaa. Ja sitten sitä ollaan ihmeessä, että tässä joutuu olemaan aika aktiivinen, että saavi kerrytettyä remonttirahoa. Että se siitä nauramisesta, että välillä ei naurata. Mutta kyllä tässä on niin kuin aktivoi juttu, että myyjäisiä kaikissa mahdollisissa iltatoreilla ja Eukonkannossa ja muissa myyjäisissä on ja näitä tämmöisiä tapahtumia. Ja semmoinen meidän iso ponnistus tälle kesälle, en tiedä, tuntuu, että on tosi kiireinen kesä ollut, niin oli nämä entisten koululaisten tapaaminen. Tuo sitä perua on tuossa tuo kuva koululuokista. Eli meillä oli noin 100 henkeä täällä. Ja elää paljon oikaisen, jos olet laskenut alemmaksen. Niin oli täällä muistelemassa ja 6 vuosikymmeniltä oli oppilaita. Eli vuonna 30 Mansikkavirralla on koulu alkanut. Se on tuossa pari kilometriä ylävirtaan, siinä missä heidän Veikko ja Anita asuu. Niin siellä on ollut koulu ensimmäiset melkein 30 vuotta. Eli entisessä maalaistalon tuvassa. Ja sitten on ollut veistoluokka, milloin Patarissa, milloin Lahentalossa, milloin missäkin. Ja alakouluakin oli silloin, kun 50-luvulla oli enempi väkkeä, niin se oli sitten jossain vuokrahuoneistossa. Ja 40-luvulta lähtien näitä kirjelmiä on, että pitäisi saada koulurakennus. Ja koulun paikasta on jähisty, että missä se on. Ja kun Savovirran koulupiiri perustettiin, se on myöhemmin kuin Mansikkavirta, niin tämä oli lähellä Savovirran koulupiirin rajoa tuo entinen paikka. Että kesken me haluttiin ja se kaksi viimeistä vaihtoehtoa, minkä näin noista pöytäkirjoista luin, niin oli, että joko Patarin mäelle tai tähän paikkaan.
ja piirilääkäri ja piiritarkastaja teki tehköön päätöksen asiasta, oli johtokunta kirjoittanut. Mikä teidän koulupiirin numero oli, kun me tuossa tullessa Erkki valisti meitä, että Sonkajärvellä parhaimmillaan oli 34 koulupiiriä? No kuule nyt suoraan sanoa, enkä muista, ja sekin koulujen historia on mulla lainassa. No olipa mikä oli, kaivakee se esille. No Pirjo, muistatko mikä on Mansikkaviran koulupiirin numero? Sitä minä en muista, mutta kyllä näihin kunnan valtuuston pöytäkirjojen mukaan niin niitä on ollut 34 koulupiirejä. Eli siellä on ihan ne listat olemassa, että mitä on olemassa ollut. Ja 2004, eli vuonna 30 alkoi kouluja ensimmäiseksi opettajaksi, valittiin ensin vuodeksi Hanna Kämäräinen ja sittenpä hän oli vuoteen 64 asti, että yli 30 vuotta oli opettajana. 6 hakijaa oli silloin, joista Hanna Kämäräinen valittiin. Ja tosiaan 58 valmistui tämä koulurakennus. Emil Seppä oli urakoitsijana. Niilo. No kerro. Rakentamassa ja me Emilin pojan kanssa ja poikien me viikonloppuna käytiin lämmittämässä tuolla työpalla. No niin. Ja siihen vielä tuli, että sitten huomattiin, että Hernijärvellä on tanssi. Niin. Ja kautta mentiin tansseihin sitten pyörällä tästä. Sillä lailla. No teitähän rupesivat. No Emilillä ei ollut sitten lämmitysongelmia, kun saa aina lämmittäjä. Meillä oli puolella mitä poikamäärä liikolla, kun oltiin lämmittää. Joo, no niin. No ei sulla satu olemaan, Niilo, ei sulla satu kuvia olemaan tämän koulun rakentamisesta. Mitä? Ei sulla satu olemaan vanhoja kuvia koulun rakennusvaiheesta. No niin, Kirsti. Kirstillä oli kysymys. Hiljaa, Kirstillä oli kysymys. Minä vuonna tuli sähkö tänne? No ensimmäisenä vuonnahan ei ollut, eikö ollut öljylampua. Ei ollut. Tai hasakit. Mutta pari vuotta, no 60. Sinun aikana, kun sä oot ollut koulussa. Kun Herolan Matti kun tuli opettajaksi tänne, ja se on sitä Lappeenrannasta, niin se on vähän niin kuin Suomen kartan tuonne myömännää. Niin. Silmät kiinni ja tänne ne on tullut Liisan kanssa ja kolmas on tulossa ja tuolta ei ollut sähköjä, mutta ne on kohta tullut. No ne on kohta tullut. Niin. Hanna, Herola-Matti ja Hanna tullut peräkkäin, Hanna sulukin, sammuttiin paloja ja Matti syyttiin. Minä olen Matin välityksellä ja Liisan välityksellä monta tarinaa kuunnellut. Kuulen, niin. Kyllä, no se olisi kiinni. Ja Matti kylästä. Ja tuo Matti, tuo Herolan nimi oli tuo Ilkka Herolan isä, joka niin, on kyllä. Tuolla urheilemassa. Joo, että Mattihan oli täällä kuinka pitkään, se oli 17 vuotta, kun se Matti oli täällä opettajana. No 60-luvun alussa tuli, kun Lauri Kerminen oli ensin ja sitten oli joku muu. Opettajata oli. Ja sitten tuli. Olisiko se ruotsalaiset vaikka? 64 on tuo Simo syntynyt ja se ei ollut vielä se. Niin oli loppupuolella, niin nehän oli varmaan parikymmentä vuotta. Olisiko vielä nyt joku semmoinen ihan oleellinen kysymys? Meidän pitää pikkuhiljaa niin siirtyä tuonne linja-autolle ja käydään katsomassa Suolahella sitten se maa. No niin, tervetuloa tänne messuihin ja muihin tapahtumiin. Matti Herola opettaja.
Tämä on myös hänen poikansa Timo Herola näissä 71, 72, 73, 74 ja sitten jälkipolvi on Ilkka Herola, talviolympialaisten ja maailmanmestaruuskin kilpailija. Lähes Suomen paras tämmöinen hiihtäjä yhdistä. Mutta se sanotaan, että hypätään mäkeä ja hiihdetään. Ilkka Herola sitten tukiksi tulee tämä soittaja Matti Herola ja isä Timo Herola, joka on käynyt elämässä ensimmäiset 4 luokkaa täällä Mansikkarilla koululla. Marja on varmaan näissä. Muistankin hyvin heidät. Ja täällä on myös Ilkka Herolan täti Anna-Maija Herola. Ja se tää on meitä. Täällä on koulua ehkä näillä linjoilla sitten. Kaikkia hyvää menestystä sinne Ilkka Herolalle ja koulusuvulle. Terkkuja Mansikkarilla koululta.